Ampukaa leipät ittenne! Vitu homot! Vittu men nukkumaan, saatana paskanaamo! Vittu mulla on kuningasauto, sulla ei oo vittu mitään, vittu vekkäteen! Tits, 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 tits! Ja vittu yks huru, ja vittu sit lähtee! Vittu tää auto tulittaa tänään jotain paskaa naamari. Tits, tits! Saat sä muakin kuvata? Hienoa olla kuljettajana. Saat sä muakin kuvata? En mä jaksa, kato siellä on joku. Tits! Aamujaa! Vittu mitä... Vittu kärmäpärsäät! Vittu naunit! Vittu! Vittu nyt lähti. Älä jumalauta messinyt vittu. Mitä sä teet? Älä messinne perkele! Älä tartte hevin! Älä tartte hevin! Ottakaa pojat pallia! Saatana naamarit! Vittu niini nän! Vittu nyt! Nyt! Taisio! Vittua! Täällä munaa! Täällä on munaa! Katos mitä tossa on. Muunat noin. Muna. Mihin on penossa? Muna. Muna. Mihin on penossa? Hei, mutta missä hältä? No hei, heitetään noin, saadaan rahaa. Mihin on penossa? Varo, me ei menette! Paljon maksitte? Paljon maksit, paremmin. Vittu kympillä hollolaa, paljon 20, niin hollolaa pääsee. 15. 20 hollolaa! 20 hollolaa, kolme jätkää 20 hollolaa, heitetään. Se on kalliimpi kuin taksi. Vittu taksi jättää tehdä 3 viijalla. Ei, no vittu, mä kyllä mä tiedän taksia ja Lauri tietää kyllä kanssa. Ei, kun 20 on taksi. Voi mennä. 15 käyvä. Haluatko sä käyvän juttelemaan? Käyn mä kysymään. Jos te maksatte, niin kyllä me menen. 15. Vittu, täällä tunnistettiin mun saapa. Täytyy käydä tsekkaan, mitä sinne kuuluu. Siellä on miliisi. Mulla on vaan tää nyt vittu nauhoitus päällä. Asi on täällä! Hei hei! Terve! Oletko lähtenyt kylille? Mä oon kuskina, saatana! Miks oot kuskina? Siksi, et vittu nyt on niin kurjaa tää elämä, perkele. Morjens! Me ei saa kuskina. Mä oon nyt tällaiselle huutavalle öykkärille, mikä... Mihin? Se just lupas jollekin kyydin tuossa. Mihin se on menossa? Jonnekin Hollolaan ne haluaa. Ei me mihinkään Hollolaan lähetä. Ootte sitten niinku lahtelaisia. Mistä te ootte? Marjankadulta. No niin, aivan. Ihan vierestä. Kyllä. Tämä on sun ykkös fani ikinä. Ykkös fani? Kyllä. Terve, perkele. Hei, Vimeos on nykyään videoissa, saatana. Joo, mä huomannut sen. Me ollaan kyllä... Katsotko YouTuben sensuuri, saatana? Ei oo enää. Hei, Mihkel. Mitä? Äänen tunnistaa jotenkin, sä oot YouTubessa jotenkin. On niin, joo, nykyään Vimeos vaikutan, kyllä. Ei jumalauta, onks mä ihan oikeesti näin tunnettu vittu? Totta kai! Olet. Mastolas, ravintolas, vittu, 5 tyyppiä tunnettu. Tässä on veditkö poliisi saattu edes tohitte? No en mä tiedä, mikäs vitun laki sen kieltää, saatana. Pasi voi vetää, ei ole. Ei, mikä ihan oikeesti. Ei ihan oikeesti. Mä näin ihan vittu sinne kilometrin päähän, perkele.
Hei, mun pitää lähteä heittämään näitä nyt, saatana. Joo, joo, mä oon ton auton kuski. Mä jätin sen tälleen hienosti. Hei, hei, hei. Näin se menee. Nyt lähetään perkele viemään ihmisiä kotio. Minne päin mennään? Sorramäkeen! Onks nyt vittu kaikki kiinni? Vanhat perinteet kunniaan, saatana. Jos on 15, heittäkää nyt se 15 se parkkipeli, niin mennään nyt siis Sorramäkeen. Mikähän tämä on vittu, menee hyvin kummallisesti tää. No joo, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, Sorramäki, go, go.